Mölkyn MM-kisat 2011 on täydessä käynnissä täällä ja ottelut ovat käynnissä ja kentät ovat täynnä myös tuomareita. Yksi tuomari saatiin tästä kiinni, eli päätuomari Juha Semeri. Miten tuomarointi tänään on mennyt? Tänään on tuomarointi sujunut hyvin rauhallisesti. Tuomarit ovat noudattaneet ohjeita ja saaneet porukan pysymään rauhallisena ja pelit on sujunut. Suurempia hässäköitä ei ole ollut. Joku virhelasku on ehkä tullut, mutta sekin on korjattu. Eli ihan tällaista inhimillistä. Kuinka paljon ylipäätään, mitä on ne asiat, mihin tuomarit joutuu eniten kiinnittää huomiota tuolla kentällä? Okei, pistelasku nyt on tuomaroiden tekemään, mutta noin niin kuin ihan tuomarointimielessä. Tuomarointimielessä on niin kuin painotettu yliastumiset ja tällaiset sieltä pois, mutta niitäkin nykyään on aika vähän, että uudemmatkin porukat, jotka tulee ensimmäistä kertaa mukaan, niin ne oppii vanhemmilta sen, että sieltä oikeasti lähdetään oikein pois. Et mä en ole tänään edes kuullut, että yhtään yliastumista olisi jouduttu tuomitsemaan. Sitten tietysti ne joutuu kiinnittämään huomioon siihen, että jokaiselle joukkueelle annetaan heittorauha. Eli tuomarit on antanut joukkueelle ohjeet, että kapteenit ainoastaan keskustelee tuomareiden kanssa ja silloinkin keskustellaan ainoastaan omalla heittovuorolla. No mitkä on sitten sellaisia tilanteita, jossa mahdollisesti saattaa tulla sitten niitä erimielisyyksiä kilpailijoiden ja tuomarin välillä? No yleisimmät tilanteet on varmaan justiin pistelaskussa, koska kaikki joukkueet tuntuu pitävää omaa kirjanpitoa, ja jos heillä on eri luvut kuin tuomareilla, niin niitä tullaan kysymään ja sitten tarkistellaan, kumpi on oikeassa, ja yleensä se on tuomari. Yleensä tuomari on väärässä, mutta eikö yleensä sanota, että tuomari on aina oikeassa? Tuomari on aina oikeassa, ja silloin kyllä se olen itse joutunut kokemaan, että mä olin yhdessä kisassa kerran laskenut väärin ja 3 seuraavaa, jotka kysyttiin, niin voitin, olin oikeassa. No niin, mutta joka tapauksessa kaikki tuntuu menneen hyvin ja kisat etenee normaalisti. Kisat etenee normaalisti ja tämä on kuitenkin tämä tuomariporukka suurimmaksi osaksi ollut jo 10 vuotta täällä hommissa, niin kyllä se alkaa mennä jo rutiinilla heiltäkin. Kauan sä oot, Juha, ollut Mölkyissä mukana? Mä oon ollut ihan ensimmäisissä Mölkyissä perustamassa näitä kisoja kanssa, että ei ole vielä päässyt itse MM-kisoihin heittämään muistaakseni kuin kerran.